Vai, olha lá. Ja, nouse, hyvä. Hienosti. Pidä, pidä! Hyvä. Ja tule ylös, tule ylös, tule ylös! Hyvä. Tarkka. Työnnä! Hyvä. Alas. Hyvä. Nyt se meni nätisti. Ai, pidä, pidä! Hieno suoritus. Ja ylös, tule, tule. Hyvä. Ja pidä. Ja alas. Hyvä. Ja tule, tule ylös, paina ylös. Hyvä. Hyvä. Tarkasti selkä. Ja nous. Hyvä. Hienosti uusi ennätys. Ja nousee. Tarkka. Ja nousee. Hyvä selän asento. Ja nousee. Hyvä. Hienosti. Ja ennätys kolmas. Ja ylös.